En kuulemma saanut purkaa tätä ennen kuin tee toisen videon vielä, niin... No, tehdään toinen video. Eiköhän aloiteta. To be.
Thank you.
No niin. No tässä toinen soitti jut sitten oikeesti. Eli nyt loppu ja mutta lähipäivinä purku. Mutta semmoista. Se oli siinä sitten nämä soittajat. Soitellaan sitten lisää, kun on setti taas kasassa.